kuin kuva ja tyytyväinen. Erittäin tyytyväinen. Todella paljon kuvia. Onko se Halo Himos vai Jämsä? Niin tää on Halo Himos. Niin. Se on HH. Niin. Omassa siinä lajissamme ja sinne saatu enemmän varmuutta tai ainakin astetta kypsempi ehkä ja ehkä hieno punkin tekee levy tulossa. Kyllä niin, hyvä, hyvä, aivan älyttömänä lähtö tulossa. Sinne ei ole vielä päätä. Ei olla, mutta syyskuussa se tulee. Versio on parempi, onko se toi tumma vai? Musta itse asiassa toi tumma on näyttää paremmat. Joo. Musta ei oo huono. Ei siis, kyllä mä tykkään, koska tää, niin. Tää on niin helvetin hyvä. Niin onkin. No iltakirjalle tuolla. Niin. Kyllä tää toimii paljon paremmin. Kyllä. Ehdottomasti mennään tolla jos. Mikä biisi? Ei Erika pääs taivaaseen, seuraava sinkku siis. Ja se syntyy erittäin pilalle hemmoteltuna lapsena kultalusikka suussa ja sitten manipuloi ihmisiä ja oli pelkkä paskiainen. Nyt sinne on kalastanut kaikki se teot omaan nilkaan ja se saa itse maistaa omaa lääkettä ja sille käy huonosti. Tässä biisissä, tää on tavallaan jatko-osa Erikalle, niin tässä biisissä se on tosi pohjalla ja se on käynyt tosi paskon juttu. Ja nyt se yrittää päästä sieltä pojalta pois vähän. Toivottavasti se pääsee, mutta kyllä se on saanut oppiikin kaiken tämän, koska se oli todella ärsyttävä tyyppi. Hei, aloitetaan taas! Mennään setapeille ja samalla meiningillä. Siellä on helvetin hyvä buukia päällä. Onks tää taas tämmönen? Se on joo, aika pitkälti semmonen, joo. Kattele taas ton noin Jukan kameraa. Eli tää mielestä on nätin. Kaksi ottoa vielä kuulemma. Ja sitten päästään lähtemään pakkaamaan. Ja mun nyt on enää
vaan joku laajakuva juttu ja sit se on kai niinku over. Mä näen meidät tosi ahkerasti keikkailemassa ja sitten ehkä ihan täysin oma tuotanto olisi koko levy. Tai siis olisi kyllä kiva, ehkä saada vielä Ernokki. Ernot tulee tosi hyviä biisejä, niin voisi ottaa sinne joku. Mutta siis et se, että jatketaan todellakin nyt tätä, kun ollaan päästy vauhtiin, niin että annetaan kaikki omat ideat ja tehdään niin kuin itse mahdollisimman paljon. Ja että ihmiset oikeasti kuuntelis. Varmaan yli 500 keikkaa. Pari kolme levyä. Promissi päälava. Paljon festareita. Isot lavat. Siinä se varmaan. Kyllä mä haluaisin nähdä se ihan niin kuin Suomen eturivibändinä. Että olisi tunnettavuutta ja paljon keikkoja ja saisi niin kuin tehdä sitä duunina ihan koko ajan. On niin palkitsevaa ja musta on aivan ihanaa, että se saapuu keikoille, lähettää fanipostia, kirjoittaa netissä. Se niin kuin, vaikka ei kaikkeen pysty vastaan, niin kaiken mä ainakin rekisteröin, minkä mä luen, niin mä oon niin kiitollinen kaikesta, mitä on tullut. Et kiitos fanit, te olette parhaita. Ja ilman teitä tätä olisi tosi tylsä tehdä, kun ei olisi ketään yleisössä. No kyllähän ne merkitsee aika paljon, että totta kai faneille ja sellaisille ihmisille, ketkä dikkaa meidän musasta, niin sehän antaa tavallaan motivoi itsekin tekee biisejä ja treenaamaan näitä. Ne on ne, jotka dikkaa meistä niin, ja antaa tavallaan potkua tähän hommaan. Moi, voisi katsoa, tässä on Leo Halo Helsingistä. Nastaa, että katsot meidän studiopäiväkirjaa, voisin nettitelevestä.